Näin se on. Juu, se on vähän hassu. Mä en edes tiennyt ensinnäkään mikä ketamiini se on, mulla tuli ensimmäinen mieleen ketamiini. Aines huumautta. Ei hevi! Vittu! Hevi on tyhmä! Oikeesti! Se on niin saatanan retardia, sanotaanko näin. Toivottavasti ne on retardia vielä enemmän, koska nyt tapetaan. En hiilaa sua, Scout, haista paska. Voi kuolla helvettiin. Nyt se varmaan tulee mun huoneesta läpi ja tappaa mut saat. Hei! I got a chicken. Schizophrenia! Jep. Sitten tuli sniperi. Jep. Jos me pidetään tää näin kauan niin... Nyt äkkiä pointille niinku olis jo. Okei. Saatana! Ei saatana, ne ottis pahimman paskan käyttöön mitä oi lolla. Elikkä Sword Circuit ja Vaccinator. Kyllä. Me ollaan ketamiini-herroja saa. Pikemminkin vaan dopamiini, mutta ihan sama. Joo, nyt mä poppaan. Aletaanko vituttaa jo? Äijä lens vähän kauemmas. Joo. Oi. Mä kuolin ihan just. En mä tiedä missä mä saan sitä. Jostain vaan. Mä sain sydänkohtauksen tossa. Arvaa kuinka vitun lähellä että mä kuolin. Koska se oli Engineer ja Sniper mun kimpus. Mä oon ihan vitun riskialtis äijä tässä kohtaa, huhhuh. Mä tein ihan vitun riskin... Mä halusin vaan tuhota sen teleporterin, you know. Siinä se. Mä halusin tuhota myös Engineerin, eikä niin niissä. Joo, tulo. Easist. Meillä on molemmilla godlike'it tässä. Ei vittu, miksi mä menin puhumaan. Ketamiini, herrat, hyvä. Ketamiini on perseestä. Jostain tänne. Äkkiä! Läripynnä. Se on godlike! Easy! Vittu mikä godlike! Joo, sama. Mä alan ihan saman saatanan paskan. Ei oo mitään väliä. Mä tiedän sen silloin kun mä haluun. What the fuck? Me ollaan botteja by the way. Ihan vaan by the way, me ollaan botteja. Killing Nikke. Nyt tulee hyviä. Eikö siis tuo hyvin toi niinku suolaa tulee hyvin täällä. No ei kun muuten ihan oikeesti, come on. Me ollaanhan vitun liian hyviä tässä pelissä. Ai saatan. Ainakin, ei aina, mutta välillä ehdottomasti. Toisaalta mulla on hyvä gaming chair siinä. Ei vittu tappu, voi vittu. No ei se mitään. Ei vittu! Ei saatana! Hyi vittu voi lähellä. Hyi saatana. Mä oon täällä. No niin, noin. Joo, nyt jäädään kyllä tänne. Ei mitään vitun rei. Mitä mä sanoin?
Eikö siis mitään sä sanoit? Siitä tuli pyro. Saatan. Noi varmaan kikkaa mut kun mä oon Pocketmani. Jep. On pakko. Mut tuntui siltä. No jaa, toi siinä. Vittu. Nice. Pysy pelossa vielä. Älä ikinä et voiks kuolla. No, et ainakaan ihan heti. Se on pääsi. Onko sulla verta tuolla pään sisällä? Näyttää olla verta tossa on niinku... Tossa se hemmetin... Ei mitään, mä pidän sut elossa. Kuulostaa vitun vammaselta, mut mä pidän sitä. Ei. Tää on kyllä lain stomppi-pomppi, ei mitään Niin, mutta nyt me vittu tuli. Jep. Ensin naudataan vartoihinsa ja sitten itketään kun pikkuvauva, kun vittu toiset tulee tappaa. Joo, ihan rauhassa. Nyt. Fuck. Vitut. Joo, mä en pysty perässä. Sori. Kuolin. Enemet. Lokahan siis spy. Ei oo spy.